tällainen kova. Oh. Joo. Jännittää, mutta siistii, tosi siistii. Jokainen kukka kuihtuu, vanhuudeksi lakastuu nuoruus. Tuokion vain kukkii, elämän joka vaihe, hyve, totuus. Vain aikaansa, ei ikuisuutta varten. Kun kutsuu elämä, siis sydän, valmis taas ole jäähyväisiin, uuteen alkuun. Iloiten lähde, nurkumatta katko, siteesi entiseen, päin uutta riennä. On lumousta joka matkaan lähtö, se auttaa elämään, se meitä suojaa. Lävitse, ohi, eteenpäin, ei mikään saa sydämelle tulla kotimaaksi. Maailman henki meidät siivittävä, ei siedä kahleita, se avartaa ja kantaa, asteittain ylemmäs ja pois, kun uhkaa tutuksi käynyt piiri turtumuksin. Vain sillä, ken on vapaa, valmis lähtöön, on voimaa murtaa tottumuksen kahleet. Ja kuolin hetkelläkin vielä kerran, tajuta nuorin silmin uudet etäisyydet. Elämän kutsu loputon on meissä, siis tyynny sydän, hyvästele, lähde. Kiitos rakas isä kaikesta, olit ihan paras. Ei. Oho, aikamoista. 25,4 kilometriä ja 9 tuntia 35 minuuttia. Aikamoista toi on. Aikamoista puuhaa. Mutta olen erittäin ylpeä itsestäni ja toivottavasti isä Antu olla myös ylpeä musta.